No niin, mikä meininki? PPK Run 2013 Frostbite. Tässä on Team Iceman. Meidän raidi Silverado Sally. Tässä on muutamat sponssit mukana. Tuleboksiin löytyy Auto Extralta. Pantiin ohjukset matkaan. Sitten tietysti kaikennäköistä muuta järkevää pitää olla. Eli ennen lentoon lähtöä niin otetaan nämä ylimääräiset himmelit veke. Tankkioluja täyteen Jetaa 1. Sitten pientä puolustusta. Tietysti tää meidän kuljettajan nimi pitää olla aina näkyvillä. Paljonko on tullut casualty, kaikennäköistä muuta. Voimaa löytyy. Mut sit kun menee tilat tosi rumaksi, niin sit nää vaan irti ja ei muuta kuin kova sarja tuli päälle, niin se on siinä. Gearit ja kaikki muu tulee tietysti varustelekan puolelta, eli näillä saadaan puhtia päivää. Jatketaan tästä.